Hei, Pete! Näillähän nyt töihin! Ai, tuu kävä nopea tässä! Täh! Haluatko muuttu kaupassa, Admi? Kyllähän sä nyt itekin yhdettu. Ei, tuleta ei! Anna pala. Niin. Kiitos. Minä lähden nyt töihin ja koita sinä liikkua siitä sohvalta ylös, ettei ihan sohvan peruna sinusta tule. Mä vittu, mulla on pinne kahtuminen käsi. Moro, Pete! Joko sinä oot sitä sohvalta liikkunut? Peruna! Miks sohvalla on peruna? Matti, se on minä! Petri! Pete, mitä helvettiä, susta tuli oikein peruna. Eihän tässä on mitään järkeä. Sotalääkäri! Sotalääkäri! Tässä nyt on ilmiselvästi tapahtunut jonkun sorttinen metamorfoosi. Mutta kun minä en ole ikinä nähnyt vastaavan kaltaista tapausta ennen, niin minä en oikein uskalla lähteä tästä mitään diagnoosia kirjoittamaan. Mutta ootko sinä viime aikoina syönyt vaikka mitään perunasta valmistettua? Kun ootte siellä kuullut sen sanonna, että sä oot mitä sä syöt? Eihän tämä nyt siitä voi johtua. No vittu, en minä muutakaan tässä enää keksi. Tule, minä haluan vaihtaa sinun kanssa muutama sana tuossa syljimällä. Ei tuo peruna kuuntele. Mitä sä nyt haluat tämän asian suhteen tehdä? No, mitä tässä voi tehdä? No siis, tässä voi tehdä vielä vaikka mitä. Niinkö? Me voin tehdä sitten vaikka perunavelliä tai perunamuusia. Tai jos hulussa heittäytää, niin vaikka uuniperuna. No, enhän minä nyt rupea minun parasta kaveriani syömään. Minun mielestä eutanasia on tässä vaiheessa ihan inhimillinen teko. Kyllä sä voit koittaa sitä pakastaa ja jos lääketeollisuus sillä aikaa keksis joku parannuskeinoa tuomaan. Toinen on se, että sohvaperuna, niin en mä tiedä, jos viet sen pois tuosta sohvan välittömästä läheisyydestä, niin ehkä se tietysti. Niinkö? Jos se sohvaperunana perunas muuttu, niin sitten paranis. Minä kirjoitan sinulle vielä resepti. Ai johonkin toimivaan lääkkeeseen. Eikö minun perunas on resepti, jos muutat mielessä siitä syömisestä. Se lääkäri sanoi, ettei ollut mitään takia, että on palautus sen tästä enää normaaliksi. Niin. Mitä sä teet? Minä haluun ulos. No, mennään vaan. Minä voin viiä sinut. Kokeillaanko pituushyppyä? Kato, Timi. Tämän takia minä sinulle aina sanonut, että sen ruuan kanssa ei saa leikkiä. Ei tämä on miltä tämä näyttää. Tässä on minun paras kaveri Petri. Älä Timi, kato sinne päin. Tuo on joku mielenvikainen. No, nyt lähdetään pois tätä puistosta. Mitä tuommoisia hulluja katella? Olipa kylmä. Haluatko, että kaadan sinulle lämpimän kylvyn? Sori! Ai vittu! Noniin. Kyllä. Nyt on puhas poika. Mä oon jalasta olo. Noniin, eikö sitten vaan unten maille? Matti, mä oon niin kylmä. No, tää jääkaappi on ihan sun omaks parhaaks. Sä säilyt paremmin täällä viileessä. Uskotko, että mä paranen tästä vielä? Kyllä me sinut vielä kuntoon saadaan. Elää huoli, nuku nyt vaan. Pete! Rakas ystäväni. Lähdin luoltasi, koska en halunnut jäädä sinun taakaksesi. Päätin matkustaa Peruun perunoiden alkukotiin etsimään parannusta tilaani. Matkallani törmäsin myös kohtalotovereihini Ranskassa. Heidän seurassaan tunsin oloni lihavaksi. Äiste. Tunnen, että aikani alkaa käydä vähin ja kuolema korjaa minut kohta kuin syksyn viimeisen perunasadon. Tämä saattaa olla viimeinen kerta, kun kuulet minusta. No en minä tänään päästä tähän, kun minä olen vähän kipeä.